palaan taas uuden videon pariin. Onhan meillä nytten niinkun nää jutut kai tallentunut, mitä me viimeksi tehtiin. On. Meillä oli rahaongelmia silloin, nyt ne on jollain tasolla kurissa. Nyt muistetaan, ei paineta R:ää, painetaan E:tä. Mikä toi nuoli on? Ette kai te... Ei tää mitään pois oo muuttamassakaan. Mikä tämä on? Okei. Puistoja. Vesitorni. Ai niin. High school piti ostaa. Tää merkkaa sitä, että riprahet. Elikkä tota. Nyt mennään tänne ja nostetaan veroja, koska meidän on saatava rahaa nyt ja vähän nopeasti. No nyt on kaikkialla ylhäinen vero, mutta en voi sille minkään. Yksi talo palaa. Hyvin menee. Siellähän on palokunta jo paikalla. Eli ei se mitään haittaa. Talomme on pelastettu. Rahaa tulee. Oho. Nyt on ruvennut kyllä ihmiset muuttamaan pois täältä, kun nostettiin veroja liian korkealle. No. Mitä tää nyt tarkoittaa? Pitääks mun tällä tehdä jotain? Canals. Siis pitääkö mun ruveta tekemään? Joo, kyllä mä nyt noista tiedän. Mihin mä nyt muka kanaalia rupean tekemään? Ei. Ei me mitään kanaalia nyt ruveta tänne tekemään. Joo. Ei, nyt mä oon taas... Mihin toi palokunta on? Ei ku ambulanssi. Okei, hyvä. Nyt me ollaan jollain tasolla jaloillaan jo. Meidän sähköongelma on iso. Äänivalli, eikö se olekin?
No kai me testataan sitä sitten jonnekin. En kai mä nyt... Hei, ei ku onks tää tulvanestäjä? Paljon tää maksaa tällainen? 400. No, nyt siinä on ainakin tollanen. Ei kyllä hajuakaan miksi, mutta... Nyt näyttää pahalta tää tilanne. Tehdasalueen veroista valitetaan. Erittäin korkeat verot kuulemma. Joten meidän täytyy laskea niitä. Mikä tää on? Poliiseita nyt vähän lisättiin sinne. Hei, mehän voidaan täältä nostaa päiväbudjettia. Niin sitten me saataisiin nuo sähköongelmatkin kuriin. Ainakin toistaiseksi. Lasketaan kyllä päiväbudjettia paljon. Metsäteollisuus. Ei kun mitähän. Jaa, Small Park. Ai mä oon pausettanut ajan vahingossa. Ei mun verot voi olla noin korkeat. Tai siis noin matalat. Mä oon ongelmissa vielä. Toi on niinku... Tekisin asuinaluetta muuten, mutta mulla ei ole varaa tehdä sitä. No okei. Sitten vielä puretaan tuota tietäkin tuolta. Ah!
Hyvin meni. Vararikko uhkaa toista kertaa. Oh no! Koitetaan nyt säästää teollisuutta alueesta edes osa. En mä arvannut, että liian suurista veroista hylätään rakennuksia. Mikä? What? Eiku, onko se tää tehas? -1000. Asutuksen vero nopeasti täysille. Se on erittäin radikaali ratkaisu saada lisää rahaa. Me ollaan vielä miinuksen puolella. No niin, nyt alkaa jo plussa tulla näkyviin. Sitten tipautetaan se sinne 14 paikkeille. Nää nostetaan 13, ellei 14. Ei taas. Okei, 14 on liikaa, no 13. Kaikkiin. Mulla ei oo noita vielä. Saanko mä edes laitettua niitä? En pysty laittamaan. Miten meidän traffic toimii? Okei. Tossa on lievää ruuhkautumista. Ei taas. Noni. RIP meidän kylä. Tämä ei vaikuta hyvältä. Joo, verojen nostaminen ei ainakaan auta tonne. Tuollakin on liian korkeet. Jos mä nostan 14. Ei, miten mä saan rahaa? Mä mietin ihan tosissani. Okei. Okay. Meillä ei ole erityisen köyhiä eikä erityisen rikkaitakaan alueita. Mitä mä nyt teen? Sähköston pulaa, sen budjettia pitää nostaa. Eikö se ole yöbudjetti, mikä rupee heittämään settiä? Kauppapaikkojen juttu on liian
korkealla. Oh no. Achievement. Me tarvitaan 2400 ihmistä tänne ennen kuin me saadaan seuraava. Luans. Mä en tiedä. 52 viikkoa kai pitää maksaa takaisin. En mä voi mitä 20 tonniakaan ottaa. Ja sit pitää sitä paitsi maksaa ekstraa takas. Asuinalueen vero laskettava. Totakin laskettava. Ton nosto on katastrofi. Jep, tehdasalueen nosto on katastrofi. No en voi laittaa noita. Rahaa vaan menee. Meidän sähkön budjetti on suoraan sanottuna aivan sekaisin. Tuolla mulla ei ole takaisin pääsytietä ensinnäkään. Big problem. Meidän pitäisi uusi areakin ostaa. Ei näin. Poliisi tulee siellä näköjään. Me junnataan koko ajan miinuksella. Nyt sitä rahaa pitää jostain keksiä ihan todenteolla. Ei noita. Noin 16 ja noin 15. Pari minuuttia pidetään nyt ekstra. Noi kaupat reagoi tähän nyt kyllä vähän liikaa. Sieltä lähtee meinaan kohta porukka pois. Asuintalojen... Ei. Asuintalojen verot nostetaan aivan tappiin. Siis ihan hetkeksi. Aivan älyttömästi. Mitä toi yksi ainoa valittaa tosta verosta? Tuolla ei ole vettä edes, koska mulla ei ole varaa vesiputkista. Nyt me ollaan jollain tasolla pelastettu meidän kaupunkia. Olisiko meillä nyt varaa vetää tää tie loppuun? Ja sit siitä tulee liian pitkä. Joo.
toi nyt rippas aika täydellisesti toi meidän toiminta, eli puretaan sieltä noin kaikki mahdolliset talot pois. Meillä ei ole varaa ylläpitää noin. Mikä liike tämä on, joka... Joku ihmeen soodasoppi, joka valittaa veroista. Tossa on joku buki. Näin menee. Ei mulla ole varaa mihinkään. Tällaiseen lentokone menee. Mun täytyy sitä paitsi purkaa tää toinen sähkölinjakin säästösyistä. No, nyt mun tulo on ainakin plussan puolella. Saataisko me nyt vedetty joku järkevä tieto? Ei mulla ole rahaa noin ison tienvetoon. Kaupunkimme talous takkusi erittäin pahasti. Ja nyt meillä on taas rahaongelmia, koska me joudun laskemaan noitten veroja. Ette oo tosissanne. Oh. Lisää taloja palaa. Ja kohta ollaan taas Ripperiino. Huomaatteko te? Mä yritän pelastaa meidän kaupunkiin niin hyvin kuin mä vaan pystyn. Miinus 97. En mä voi niille veroille minkään. Ne on nyt hetken, ettekä rupee muuttamaan sieltä kaupungista pois. Se on vaan onneksi osalle iso vero. Mun pitää saada vähintään ehkä 400, että mä pysyn hengissä tämän kaupungin kanssa. Tarvin lisää asukkaita. Päästäisikö me selville vesille plus 2? Hyvä juttu. Maksaaks tän uuden arean tekeminen mitään? Koska mä nyt todellakin tarvin sitä. Joo. Mulla ei ole varaa menettää yhtään ainutta taloa. Typerä shoppi. Lopeta valittaminen tänne. Puramisut. Vielä ollaan plussalla.
Mä ihan oikeesti tällä hetkellä mietin, miten mä pelastan tän kaupungin. Tää on katastrofi. Katsotaas tota rahatilannetta. Joo, laskee vaan. Toi ton ihme padon ostaminen oli typerin teko ikinä. Luultavasti. Luultavasti joo. Jos se... Onkohan toi nyt pato vai mikä toi on? Oh. Pysy rahatilanne kurissa. Se ei vaadi kuin pari minuuttia ja toi mun rahatilanne on taas hiipä. Mun on pakko purkaa toi pato, koska mä en edes tiedä mitä varten mä sen ostin. Et oo tosissas. Mä en saanut siitä lisärahaa. Joo, no. Ehkä me jatkamme tämän meidän tuhoon tuomitun kaupunkimme korjaamista ensi kerralla. Jos me saamme sitä enää kuntoon. Hyvin, hyvin paljon luulen, että... Se on jo menetetty asia. Joo. Kiitos, että katsoitte videon. Tää oli tällainen RIP mun kaupunki. Katsotaan, miten ensi kerralla käy. Nyt ei oikein hyvältä näytä. Joo. Se on nyt ensi kertaan. Moikka moi!